Mä oon Aila Hemminki, asiantuntija Seinäjoen ammattikorkeakoulun tutkimus-, kehitys- ja innovaatioryhmästä. Työskentelen omistajanvaihdosten parissa, yritysten omistajanvaihdoshankkeissa ja myös lisäksi vastuullisen liiketoiminnan tietoisuuden lisäämiseksi hankkeessa. Mä perustin lastentarvikeliikkeen Seinäjoelle 23-vuotiaana ja tein siinä töitä yli 17 vuotta. Meidän koko perhe teki siinä työtä ja sen jälkeen teimme yrityskaupat ja koin siinä erittäin paljon myös sen tunteiden kirjon ja sitten kaikki taloudelliset muutokset ja muut, mistä on ollut mulle nyt hyötyä tässä omistajanvaihdosneuvonnassa. Sen jälkeen, kun olin myynyt yritykseni, lähdin opiskelemaan, koska halusin tietää enemmän asioista. Ja opiskelin sitten kauppatieteiden maisteriksi ja sen jälkeen pääsin Etelä-Pohjanmaan yrittäjille omistajanvaihdosasiantuntijan tehtäviin. Siellä tapasin satoja yrittäjiä, jotka halusivat myydä yrityksensä tai sen aika oli tullut. Mutta halusin tietää aiheesta enemmän ja siirryin Seinäjoen ammattikorkeakoululle sitten sinne tutkimuskehitysinnovaatioryhmään viime syksynä. Ja nyt me ollaan tehty Seinäjoen ammattikorkeakoululla jatkajakoulu ja ostajakoulu, jotka on ihan opintotarjottimella olevia koulutuskokonaisuuksia. Olemme myös valmistelemassa valtakunnallista matalan kynnyksen neuvontaverkostoa koko Suomen alueelle yhteistyössä MTK:n, Suomen yrittäjien ja Suomen uusyrityskeskusten kanssa. Eli saan tehdä tätä työtä nyt niin kuin ja kehittää tätä suomalaisten yritysten omistajanvaihdoskenttää monelta eri suunnalta. Ostajakoulussa on pääopettajana Juha Tal, pitkän linjan tutkija ja omistajanvaihdosvaikuttaja. Sitten meitä on siellä ollut nyt tiimi tietenkin hankkeessa rakentamassa sitä ja tekemässä valmisteluja siihen. Ostajakoulussa käydään läpi kaikki, mitä yrityksen ostajan tulisi tietää. Eli ihan, että valmistele ostokriteerit itsellesi ja mieti, minkälaisia kriteereitä juuri sinulla on yrityksen suhteen. Ja millä tavalla suhtautua arvonmääritykseen, mistä siitä saa tietoa, mitä kaikkea pitää ottaa huomioon. Minkälaisia asiantuntijoita sinä tarvitset ja miksi lähtisin yrittäjäksi ostamalla. Ja meillä on ollut erittäin antoisat keskustelut siellä opiskelijoiden kanssa ja keskustelu on herännyt paljon ja ideoita paljon. Ja sitten meillä on lisäksi jatkajakoulu, joka on sitten tarkoitettu niille opiskelijoille, joiden kotona on perheyritys. Ja siellä on hiukan erilainen, siellä enempi painottuu tämä tunteiden väistämätön vaikuttaminen asiaan. Ja perheyrityksissä muutenkin mennään usein se perhe edellä, eikä niinkään sitten esimerkiksi raha edellä tai maksimaalinen voitto. Ja se sukupolven vaihdos, kun se tapahtuu omassa perheessä, niin siellä on ne tekijät hiukan erilaisia, jotka painottuu enemmän. Meillä on esimerkiksi paljon semmoista niin kuin vuorovaikutuksen ja henkisen valmistautumisen kurssia siellä myös. Yrittäjänä aluksi kannattaa olla niin, että itse hallitsee ne asiat. Aloita pienesti, aloita yksinkertaisesti.